Morjesta, tämä on Henri Väkeväinen ja tällä videolla puhutaan nyt narsismista ja nimenomaan siitä, että jatko-osaa sille, että millä tavalla tunnistaa tämä persoonan murskauksen ensimmäiset merkit. Okei, edellisellä viikolla jäätiin siihen, kun esimerkiksi jos meidät on pyydetty johonkin tapahtumaan ja siellä me huomataankin yhtäkkiä, että on vähän sellainen meininki, että me ei ollakaan se haluttu vieras sinne. Meidät on pyydetty todennäköisesti jostain muusta syystä, koska kun me ollaan sillä paikan päällä, niin kukaan ei välttämättä tervehdi meitä. Ja sitten jos joku tulee juttelemaan meille, niin he tulee enemmänkin utelemaan meiltä jotain sellaista asiaa vähän niin kuin epäkohteliaasti. Ja nimenomaan sellaista ehkä enemmän yksityisasiaa tai sellaista, mikä ei tunnu kovinkaan mukavalta. Ja ihan tästä esimerkkinä sellainen, että jos meitä tullaan esimerkiksi kyselemään josta tapahtumassa jotain sellaista, mitä me ollaan joskus sanottu aikaisemmin, tai sitten meitä udellaan jotain asiaa, ja sitten heti sen jälkeen, kun me kerrotaan, niin se kysyjä, monesti ei se narsisti itse, vaan se kysyjä menee narsistin luokse ja kertoo kaiken sille narsistille. Ja tällaisissa tapahtumissa on vähän ikävä meinki siinä mielessä, koska se narsisti, sille tulee ne kaikki. Se on vähän niin kuin Rooma, eli kaikki tiet vie sinne. Kaikki tiedon lähteet kulkee sinne narsistille. Ja sillä tavalla tämä narsisti hovi yleensä pyörii. Siellä on pelkkiä ilmiantajia hänen ympärillään ja sellaisia hänen tuttaviaan. Me monesti huomataan, että siellä ei ole yhtään tällaisessa tapahtumissa, johon narsisti meidät saattaa pyytää, niin siellä ei ole yhtään niin sanottua sellaista itsenäisesti ajattelevaa ihmistä, kuka pystyisi objektiivisesti ajattelemaan. Narsisti ei tykkää sellaisista ihmisistä, kuka ajattelee itsenäisesti ja saattaa muodostaa vastavoiman tälle narsistille, haastamaan heitä. Ja eihän sellaisia tietenkään pyydetä mihinkään tapahtumaan. No sitten, jos miettii sitten, että kun meiltä kysellään jotain erikoista tai pyydetään tekemään jotain erikoista, ja sitten nämä viestit menee sille narsistille, siinä menee yleensä jonkun aikaa, kun sitten narsisti pyytää meidät, tai joku toinen pyytää meidät, yleensä tämä narsisti näitä liittolaisia, näitä apureita pyytää meidät, ja siellä onkin sitten paikalla isompi porukka. Ja silloin meidät pyydetään demonstroimaan tai vastaamaan johonkin kysymykseen, jota me ollaan aikaisemmin sanottu. Ja se on yleensä sellainen tilanne, että siitä melkein kannattaa lähteä pois, jos ei osaa sitten puolustautua. Koska se on suunniteltu sillä tavalla, että meidät on pyydetty sinne vaan huvittamaan tätä narsistia ja hänen sitä hoviaan. Ja se ei ole yleensä hyvä juttu. Jos me ei todella nautita semmoisesta huvittamisesta, niin meistä voi tulla sen porukan klovni. Ja sen jälkeen meiltä vaaditaan vaan sitä, että me hauskuutetaan muita ihan sillä ehdolla, että narsistilla olisi hauskaa ja hänen hovilla olisi hauskaa. Ja sitten jos me vaan jatketaan, käydään väittelemään narsistia ja hänen hovinsa kanssa, niin ei siinä yleensä, me ollaan aina ylivoimaa vastaan. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin jo mainitsinkin, meillä ei ole yhtään liittolaista siellä. Sinne ei ole pyydetty yhtään liittolaista, sellaista kuka voisi vastustaa narsistia tai edes olla objektiivinen tässä asiassa. Joten se tilanne on jo lähtökohtaisesti sellainen, että me ei voida sitä voittaa, sitä tilannetta. Voidaanhan me yrittää riidellä tai asettaa tai narsisti naurualaiseksi, mutta silloin yleensä me tämä narsistin tämä hoviporukka lähtee puolustamaan tätä narsistia hyvinkin voimakkaasti, koska narsistia ei saa loukata heidän läsnä ollessa, koska he luottaa tähän narsistiin, että se on se heidän johtajansa siellä. Valitettavasti. Okei, toivottavasti tästä videosta oli apua, hyötyä. Toivottavasti tykkäsit. Kiitoksia videon katselusta ja nähdäänkin sitten seuraavalla videolla. Moro!